Minun nimeni on Maria. Tänään askartelemme pieniä origami-koreja. Tähän tarvitset tietenkin paperia. Voi olla ihan vanhoista kirjoista, ihan aitoa origami-paperia, jos sellaista löytyy kotoa. Tai tosiaan ihan vaikka mustavalkoistakin voi tehdä. Sitten taitellaan. Eli kulmasta kulmaan, että saadaan tämän näköinen. Toisinpäin vielä sama taitos. Näin. Teemme aika monta taitosta tässä aluksi, koska tarvitsemme sitten näitä vekkejä siihen myöhempään. Näin. Ja näin meillä on sitten paperi taiteltuna sekä kulmasta kulmaan ja sitten näin pituussuunnassa. Tämän jälkeen teemme tästä taas neliön. Se tapahtuu niin, että taitamme sisään ikään kuin täältä, jolloin tämä tulee ulos. Näin. Tässä olisi hyvä olla aika tarkka taas näissä taitoksissa. Näin. Nyt meillä on siis neliö, jossa on kuitenkin sisään taitettuna tällaiset kulmat. No niin. Sitten se lähtee siitä, että otetaan tämä ylin kerros ja taitetaan se alas tuonne kulmaan. Tämä taitetaan vielä kerran näin. Sitten se käännetään. Tehdään sama juttu toisella puolella. Alas. Pienempi taitos ja näin. Ja nyt meillä on symmetrisesti molemmin puolin saman näköinen. Sitten avaamme nämä sivut. Litistämme ne. Ja nythän meillä on taas sama lähtökohta. Tällainen. Tällä kertaa taittelemme sivut sisälle, näin. Käännämme paketin samalla lailla uudestaan. Näin. Nyt meillä on vähän tällainen timantin muotoinen paketti. Tässä vaiheessa otamme poikkeuksellisesti liimaa. Yleensä sitä ei käytetä origameissa, mutta jotta korista tulee tukeva, niin käytämme tosiaan tänään vähän liimaa. Nämä sivut taitellaan ylös, toi alakulma. Vedetään liima siihen ja sisään. Samalla tavalla toisella puolella. Eli alhaalta ylös kulma, sitten liima ja sisään. Nyt korin toinen kahva on valmis. Käännämme paketin, teemme saman uudestaan. Ja näin meillä on korin toinenkin kahva valmis. Nyt on aika vähän avata tätä koria. Huomaatte, että se alkaa muodostumaan. Nyt litistämme vähän tämän pohjan. Ja sitten kahva yhteen, niin kori on valmis. Näin. Mukavia askarteluhetkiä. Nähdään ensi viikolla. Trevliga pysselstyndää. Vi ses nästa vecka.